Αλλήνη. On tää ihan humppari vielä. Humppari. Ei tässä nyt enää mitään hauskaa tapahtunut. Ne meni jo ne pipi. Meni jo. Sä olit myöhässä. Olit myöhässä. Sä olit myöhässä. Niinku niin aina sä oot toinen tulevisiä. Oliko se ikkuna kun yön auki? Oli. Missäköhän? Sä olit myöhässä, lopeta nyt se kuvaaminen. Jaha. Nyt on se ovi auki. Just me, tää oli kyllä hetkeä ja sitten auki, mutta... Aika huono. Tää kuvaat vieläkin tätä nää! Ottaa kyllä hurja. Me ei ainakaan tehty tätä eilettä samaa. Moite. Raat amtuu! Let's run. Valtteri. Mä sanoin siellä kamerissa paljon. Kiitos. Irsi kiri. Kiitos. Laita se kamera. Laita niin se kamera jo paljon. Kamera jo pois. Tähän se kamera jo pois. Video. Ne kuvaa Ronnia. Joo. Kamera pois. Älä otti. Battle of the Raamattu. Hei, Battle of the Raamattu. Jos Harri näkisi sun myötteni, sillä alkaisi tanko nousee. Hei, lähetäänkö hakemaan meille jotkut miehet jostain? Lähetään! Mä haluun ainakin joku yhtä komea kuin mä oon. Niin mäkin, että on kiltävä hintu, joka sä heti syytä, että vähän hankaseen. Lopetaa! Mitä? Eiks Faija oo ikinä kertonut, että me ollaan kummatkin vähän poikia? Laita se kamera ja poi! Eikä mitään hentää henso. Älä kuvaa vielä! Kuvaa. Juu. Mistähän yksi kameri on pois? Mitä tämä tuumas? Tuli. En kuvaa tänä mentä kommentit se. Joo. Mistähän yksi kameri on pois? Hippo. Mene pois! Okei. Okay. Ja seuraat mua. Matias! Mitelää hintsuja käytetään ensin syötyt vähän rankasee. Mitä? Isä, me ollaan vähän poikkeavia. Mä kuvittelin, että sä sen osittais miksi osit Saku esittää? Vai oliks se sen takia, kun Ismo luuli, että Saku? Ei, vaan toi kun sä kuvaa aina siellä. Se harmi, se on homma. Ne. Tossa kai. Pitäis kyllä. Tossa. Älä nyt harmi.
Vittu se kamera nyt pois! Mä menen sen! Vittu se kamera nyt jo pois! Siis se kamera! Okei! Okay. Pompi! Tuo tänne tuukin! Ilta! Tuo tänne tuukin! Kaunilla! Ihan hyvä. Mä en ties! Nyt on hurjaa! No nyt on hurjaa! Hei Jönssi, älä tuu jäpä... Ei täällä mitään gangstereita ole! Hei Jönssi, älä tuu jäpä... Tässä on mailimittari! Mitä? Tässä on mailimittari! Esko! Hei Jönssi, älä tuu jäpä... Hei Jönssi, älä tuu jäpä näitä nopeita väestöjä! No nyt on hurjaa! No nyt on hurjaa! Kyllä. Katsotaan toi video ja mä puhun. Katsotaan. Onks hyvä? We have rockets in Slovakia. Mihin me ollaan nyt menossa sitten? We're swimming at the hot room. Yes, very nice. Very nice and very good and very, very fast. Joo, näin on. Laita se kamera jopa. Mitä äijä? Alkaa raamis Sasko. Mitä teet? Miksi et ole? Sitä. Sen kukka. Alaks raamis vai? Joo, raamis, joo. Okei, okay, nyt. Valtteri! Nyt! Hei, mun riittää ottaa meidän hiljainen hetki. Ei vaan, me meni aika hyvin. Nyt on meidän hiljaisen hetken. Valtteri, nyt sitten! Jos sä naurat, täällä on voinut alusta tää aika. Sä tulee täällä niin kauan. Valtteri! Okei. Valtteri. Täällä näin video pyörii, Matti. Sanoppa jotain Suomen kansalle. Terve. Terve. Ja hei vähän. Ainakin melkein. Niin. Tuo menee kaksi joku yrittää kiivetä siinä kiven päälle. Ihan sekasi. Tunnu Jenni alas sieltä. Tiput vie. Täällä on sitten muutama tuhat kuvaa. Niin, semmonen muutama videokin. Muutama videokin jo. Kato Roni siellä. No Roni! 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 Mä testaan vielä uudestaan. Saa siistiä. Hyvin meni, 5-5. Ei enää heilu. Nyt heilu! Viis kautta viis. Miksi? Mitä se turpasta kiinni tai herra Luger tukee sen haastansa? Kyllä mä en mitään, kun mä olen mitään. Tyvikas. Matias. Noni! Roni. Aika. Ei hyvä. Älä se kamera pois. Älä satana kumma. Mulla olis niin hyvä. Siitä se tuntaa. Siitä sä kunnaa. Sun ei ole. Joo.
mitään muuta. Niin kuin aina, jos se ei ole keltaisella.